Maalaiset ei taju fast foodin idea. Heti pitää olla joku ovella. Blimdom. Taisit autolla. Perhe Dillinger, silloin singahtaa fast food. Aha, hyvä. Mistä se champagne ilmestyy? Vittu se vaan tulee. No niin, sit tulee joku laukko. Hyi saatana! Heitit sä munille paskaa? Nutinpäät on kaikkeesta tyhmempiä. Lähetään! Pizzaa! Pizzaa! Onko se sun laukku? Lähet säkin nyt menee.